No niin, ja oikein hyvää iltaa pitkästä aikaa. Tosiaan muutama päivä on ollut videoiden välillä ja se on ihan johtunut vaan siitä, että kontenttia ei ole tullut, paitsi että eilen tuli se 88 Plus ja 90 Tots pakat, mutta mä en tehnyt sitä videoa, koska ei tullut mitään pelaajaa SPCtä ja muutenkaan mulla ei ole SPC-kamaa tehdä niitä siinä videon kohdalla. Ja hei, täällä on joku uusi, uusi GDM alkamassa näköjään, en tiedä mikä on. Mutta mä sitten loppujen lopuksi sain sen Totspakan tehty joskus yöllä, ja mä ajattelin, että mä laittaisin se siis tähän videoon, jossa tuo jotain hyvää, mutta sieltä tuli Jose Fonte, joten mä ajattelin, että ketään ei kiinnosta nähdä sitä. Ja sitten toinen uutinen on se, siis hyvin iso uutinen on se, että siis Tukan, niin hänen nimi ei siis ole Wamangi Tuka. Se tuli tossa, että siis siinä oli joku ihan älytön saaga sen nimen kanssa. Ja Äh, eli nyt tämä meinaa, että siis seuraavassa pelissä, eli sitä vaiheta tähän peliin jo, niin äh, siinä tulee lukemaan todennäköisesti katompa, vu, v, katompa äm, vumpa siinä sen nimessä, koska se on sen oikein nimi. Se vammankin tuka oli käsittääkseni joku sen isän nimi, mitä se käytti jostain syystä. Josta. Siis tää oli hyvin hämmentävä juttu, joten rest in peace, waman! Ja Danny Arons, joten voihan hitsin hitsiin, mutta tosiaan ei ole objektiivisessa yhtään mitään, paitsi että hei, mä oon ihan kattoo Milestone, se nyt kattoo päivittäin sanoa moikat Vanjemalle. Heippa hei Vanjema, kiva nähdä sut aina siinä heti ensimmäisenä. Mutta josko tänään tulisi jotain pelaajia, vihdoin kiinni, mitä me voitaisiin tutkalla täällä. Ja täällä on uu, Carlos Teves, FIFA Legenda. Ja huh, huh, mitkä statsit. Siis 94 pace. 95 dribbling, 96 shooting, 89 pass, 93 physical, tupla neljän tähän, high low. Uh, wow. Wow, wow, wow. Uh, stamina 85, mikä on vähän, vähän miinusta, koska yleensä jos tämmöisestä kunnon niin kun superhyperlapusta haluaa maksaa ja haluaa käyttää, niin sitten jos on vähän tuommoinen heikon stamina, niin se on vähän miinusta aina, koska sitä ei haluaisi vaihtoon heittää jossain jatkoilla JNE. Mutta siis 97 kiihtyvyys, 91 huippunopeus, eli täydellinen oikeastaan niin kuin ehkä tämmöiselle täyntylliselle pelaajalle enemmän, mutta siis shootingit on, siis kun toi penalti, on 77, niin kaikki muut, niin kuin, siis huhu, 95, 98, 95, 95 on niin kuin nämä kaikki parhaimmat tai niin tärkeimmät statsit. Ja passingissa myöskin kaikki todella hyvää, dribblingissa kaikki on uskomattoman hyvää, niin kuin se reactions 91 on huonoin, niin Huhhuh, mutta siis ihan käsittämättömän näköinen lappu. Outside future financial Shot Trade, eli Outside future on ainakin se tärkein oikeastaan, mikä voisi näistä olla. Ja mä itse asiassa muuten lupasin kuukausia sitten, että mä tekisin noista treiteistä videon, mutta mä oikeastaan unohdin sen, ja mä en tiedä, se ei oikein kauheasti, kun mä kysyin, että haluaisitko nähdä se, tai haluaisitteko te, niin kuin, että tietääkö ihmiset näistä kreeteistä, kuin paljon, siis mä voin tehdä niistä videon, että mitä ne tekee, mikä niiden idea tässä pelissä on, mutta silloin taisi tulla yksi kommentti, että tee vaan, joten se jotenkin sen takia unohtuu, mutta jos te haluatte nähdä sen videon, niin voitte ihmeessä osoittaa kiinnostuksenne kommenteissa. Mutta joo, siis ihan älytön lappu, mutta tässä on se ongelma, että on hyvin vaikea linkata, koska pelaa tosiaan tuolla Boca Juniorsissa, tai onko se tässä pelissä sillä nimellä on, koska mä sen, että oli jotain lisenssiongelmia, jos jossain jengeissä tuolla, mutta kuitenkin. Ja vaatii kaksi kuodia, varmaan 8586, 8486, okei, okay ja toiseen ei valisi totsia. Nyt on ja siis kemisli 60 ja 50 näissä, eli voi olla lykkiä oikeastaan mitä vai, eli tämä on ehkä jotain 100, 150k, 200k, jotain semmoista, ehkä vähän yli, siis 200-250k, jossain siinä paikkeilla on suunnilleen ehkä tämän hinta, mutta siis jos vaan SPC-kamaa, mitä on oikeastaan isompi, että löy löytyy, niin se halventaa kyllä tätä todella paljon. Siis aivan, aivan täydellinen hinta tämmöiselle ja todella halvalla lähtee siis aivan käsittämätön ja jos vaan niin kun löytyy joku yksi argentinalainen jengistä, niin sillä, että tämän sai 7 kemille ja valmentajalla 8 kemille, niin todellakin, todellakin, suosittelen. Siis mä voisin kuvitella, että tämä on ihan älyttömän hauska lappu käyttää ja tekisin kyllä itsekin, jos vaan millään saisin jengiä, mutta vähän epäilen, että en saa, mutta tosiaan katsotaan, onko täällä mitään muuta. Tässä on tosiaan mulla tämä 88 plus upgrade tekemättä, koska mulla ei vaan ole yksinkertaisesti sbc komaa yhtään. Mä teen tämän sitten palkintopäivänä, eli sa saadaan sinne sitten pientä lisäjännitystä. Mutta onko tämä tosiaan kaikki, mitä täällä tänään on? Ja se näyttää siltä, että se on kaikki, mitä täällä tänään on, mutta katsotaan vielä ikonit vai kuiden vuoksi jo ei. Ei ole mitään muuttunut. Ja joo, öö, katsotaan vielä. Jos me saataisiin se loading screen vähän pidemmäksi aikaa siihen näkyviin, että saataisiinko me sieltä mitään vinkkejä, että mitä se voisi olla. On kyllä vähän outoa, että Totsin jälkeen niin kun saman tien on alkamassa, tai saman aikaan esittäykseni. Ei kun ei Ultimate Tots loppuu, no kuitenkin, että alkaa sitten saman tien putkeen. Ja öö, en mä kyllä tästä oikeastaan saa selvää, että mikä tämä voisi olla joku kesäinen teema, tuommoinen hieno. Toivottavasti on jotain, jotain mielenkiintoista, eikä mitään semmoista copy-pastea. Niin kuin... Oikeastaan kaikki promot on tähän mennessä ollut, mutta tosiaan joo. Äh, tässä kohtaa ei kai sitten ole muuta sanottavaa kuin, että kiitos katsomisesta ja näkyillään sitten taas, kun on jotain kontenttia tulossa. Ja multa saattaa itse asiassa tulla se viikon highlight-video. Siinä on ihan hieno, hieno longshot-editti tulossa, koska siis mä vedin ihan älyttömiä longshotteja tänä viikonloppuna, joten jos jotain kiinnostaa se, niin se on tulossa. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.